No missä, ootteko te... Mie tuun tänne nyt tästä. Siihen minun viereen tän tuun siihen. Hiljaa. Ja... Ette otetaan 2 ja 3 ja kohta lähtee ja nyt tää lähtee ja Vini ja se Juhani iskän Skodalla päiville pärräyttöön. Sampo pullosta erittäin hienoa sampota käyttää. Sampo pullosta erittäin hienoa sampota käyttää. 2 ja 3 ja 4 ja Vini ja se Juhani hukkas kaupasta tulppani kimpun vie. Onpa tomme päiville onne, Juhani on poikamies. Onpa tomme päiville onne, Juhani on poikamies. 2 ja 3 ja 4 ja Vini ja se Juhani, Justi ja Päivi ja Päkä on yhdessä. Erittäin hienoa sampota käyttää he kylvyssä. Erittäin hienoa sampota käyttää he kylvyssä. 2 ja 3 ja Vini ja se Juhani ja Justi ja Päkä on yhdessä. Erittäin hienoa sampota käyttää he kylvyssä. Ja erittäin hienoa sampota käyttää he kylvyssä. Mitä sie sanoo? Ei se... Eihän Karjala satanut koskaan edes pyykkipäivän. Videoita tekemässä. Kiinteistömaailma.